Moi kaikille ja tervetuloa tänne Koreanan YouTube-kanavalle. Mun nimi on Emilia ja mä näytän teille tällä videolla, että miten tehdä koulun alkuun sopiva meikki. Mä varasin tähän meikkiin about 20 minuuttia, eli jos sulla on aamusta sen verran aikaa panostaa, niin sä varmasti ehdit tehdä tällaisen meikin. Eli mä oon tehnyt tähän tällaisen kuulaan pohjan, pinkkiä poskipunaa, huulikiiltoa ja sit silmämeikkiä. Tää on tosi helppo toteuttaa, eli tässä ei ole mitään sellaista vaikeeta. Tää on tosi helppo tehdä. Mitään näistä tuotteista, mitä mä käytän tällä videolla, ei ole testattu eläimillä. Ja hyvin moni näistä tuotteista on vegaanisia ja kaikki nämä tuotetiedot löytyy tästä videon alta. Mutta mä toivon, että te tykkäätte tästä videosta ja mä päästän teidät katsoa tämän tutoriaalin. Ihan ekana mä pohjustan mun kasvot tällä Milanin Prime Shield Face Primerilla. Ja tää on mattapinnan jättävä ja sitten tätä pienentää näitä ihohuokosia. Eli mä laitan tän tohon mun kasvoille ennen tätä meikkivoidetta. Sitten mä laitan meikkivoiteen, jota on myös Milanilta. Ja tää on tällainen kuin Glow Natural Brush On Liquid Makeup. Ja tästä kierretään täältä toisesta päästä, niin sit tuolta tulee tuotetta ulos. Ja tätä voi levittää ihan tän siveltimen kanssa, mutta mä otan tollasen mun oman siveltimen. Seuraava vaihe on ihan valinnainen, mutta jos sulla on aamulla pari minuuttia ekstra aikaa, niin sit sä voit tehdä tän. Tämä juttu ehkä kuuluu vähän niihin vahvempiin ja juhlavempiin meikkauksiin, mutta mun mielestä tän voi tehdä arkkimeikkiin, koska tää ei todellakaan vie paljon aikaa. Mulla on tässä tällainen Elfin HD-puuteri ja tää sävy on Corrective Yellow tän sävystä. Ja tää keltainen tuo tosi paljon valoa kasvoille. Jos on vaikka tummat silmänaluset, niin voi laittaa tätä keltaista esim. Just silmien alle tuomaan valoa. Tää on tämmönen hyvä tapa kiinnittää meikkivoide ja sitten tuoda kasvoille sitä valoa. Ja mä tosiaan laitan tätä tuohon T-alueelle. Mä yritän selvitä tästä meikistä tosi nopeasti. Mä en tee mitään kauhean vahvoja kulmakarvoja. Tämä kulmaväri, mitä mä käytän, tää on Milanilta Stay Put Brow Color sävyssä 01 Soft Brown. Sitten mä lähden tekemään tällaista tosi kevyttä silmämeikkiä. Mulla on tässä tällainen aivan ihana paletti Milanilta, missä on tällaisia lämpimiä ruskeita sävyjä. Ja tää on siis Everyday Eyes Eyeshadow Collection sävyssä 05 Earthy Elements. Ja tästä paletista mä lähden eka laittaa tätä sävyä. Ja tää menee tonne ulkonurkkaan. Sitten mä otan tästä paletista tätä tummempaa ruskeata ja laitan tätä tänne ihan ulkonurkkaan vähän. Sitten mä haluan tohon liikkuvalle luomelle jonkun vaalean sävyn ja mä ajattelin käyttää täältä tätä sävyä. Sitten mä otan tällaisen puhtaan häivytyssiveltimen ja tämän kanssa menen nämä rajat läpi. Sitten mä otan tähän samaan siveltimeen ihan vähän tätä punertavan oranssia sävyä ja tämän kanssa menen vielä täältä niinku rajoilta. Tähän ei ole pakko laittaa mitään silmänrajausta, mutta monet on yleensä sitä mieltä, että on pakko laittaa, että näyttää muuten oudolta, jos ei ole silmänrajausta, niin mä laitan tähän ihan pienen rajauksen.
Eli jos sulla on taas ihan pari minsaa ylimääräistä aikaa, niin voi laittaa jonkun ihan pienen rajauksen. Ja mä käytän tällaista tosi helppokäyttöistä Milanin tussimaista eyelineria, jota on Eyetech Extreme Liquid Liner. Ja sitten tässä on tussikärki tuossa toisessa päässä. Eli mä teen tämmösen vähän niin kuin puolirajauksen. Mä laitan tuolta ulkonurkasta tulee siipeä ja sit mä tuon sen tähän en edes puoleen väliin silmään, vaan tänne ulkonurkkaan. Sitten seuraavaksi mä taivutan mun ripset ja laitan kevyen kerroksen ripsiväriä. Ja tää ripsäri, mitä mä käytän tänään, on Milanin Lash Trifecta ripsiväri, joka siis tuuheuttaa, pidentää ja taivuttaa noita ripsiä. Eli tässä on kaikki hyvät ominaisuudet samassa. Mä jätän tänään ton mun alaluomen meikkaamatta, ettei tästä tule sellaista liian raskasta fiilistä tästä meikistä. Eli mä jätän tän silmämeikin nyt siis tälleen. Sitten siirrytään tohon kasvomeikkiin vielä pikaisesti ja viimeistellään se, että laitetaan poskipunaa ja vähän hohdepuuteria ja tällaista. Eli mä otan nyt ensin siveltimen, jolla mä pyyhkäsen nämä kellertävät puuterit pois. Ja lopputuloksena on tosi kaunis ja tällainen valoisa meikki. Mä oon tosi innoissani tällaisesta yhdestä tuotteesta, mitä mä aion kokeilla sekä poskille että huulille. Ja tää on tällainen kuin 100% Pure Fruit Pigmented Lip and Cheek Tint Pink ja Grapefruit Glow. Joo. Eli tää on tän näköinen tämmönen pieni söpö vaaleanpunainen tuote. Ja otetaan tästä korkki pois. Ja tää siis näyttää tältä. Eli tää tuo niin kauniin ja söpön punan tohon poskelle. Todella kaunis. Tää tuo kivasti tuota poskea esiin. Seuraavaksi mä kokeilen ihan ekaa kertaa tällaista Milanin Illuminating Face Powder. Eli tää on kans tällainen niin kuin hohtoa antava hehkupuuteri. Ja tän tuotteen sävy oli 02 Hermosa Rose. Eli mä laitan tätä vähän tänne niinku poskille. Vähän ton äskeisen poskipunan päälle, mutta enemmän tänne niinku sivulle. Sitten mä laitan tätä tänne otsalle. Sitten seuraavaksi mä otan tän saman tuotteen ja nyt mä laitan tätä mun huulille. Tää antaa tähän huulillekin tällaisen tosi nätin ja kevyen sävyn. Mä luulen, että tästä tuli just mun yksi suosikkituotteista. Tämä meikki voisi olla nyt valmis, mutta mä haluan lisätä tähän vielä huulikiiltoa, koska mulla on tässä vielä yksi aivan ihana, todella kaunis huulikiilto Elfiltä. Ja tää on siis Extra Lip Gloss sävyssä Scott. Multa meinas kokonaan unohtua tän meikin vikavaihe, eli mä haluan laittaa tähän vielä tällaista kiinnityssuihketta. Mä käytän Lily Lolon Makeup Mistiä ja mä suihkutan tätä about 20 sentin päästä. Näin, ja nyt toi meikki kestää pidempään. Noin, eli sit me ollaankin valmiita tämän meikin kanssa. Eli tästä tuli tosi kevyt, raikas, kuulas ja tosi tämmönen niinku kaunistava meikki. Ja mun mielestä tämä sopii ihan nuoremmalle kuin sitten vanhemmallekin koulun palaajalle. Mutta mä toivon, että sä tykkäsit tästä videosta ja tästä meikistä. Kaikki nämä tuotetiedot löytyy tuosta videon alhaalta ja linkit myös näihin tuotteisiin sitten tuonne Korean verkkokauppaan. Ja kiitos, että sä katsoit tämän videon. Hyvää koulun alkua kaikille. Moikka!